Ilmastonmuutos on aikamme suurin haaste. Sen torjumiseksi on tehtävä kaikki mahdollinen. Uudistetaan talouden rakenteet ja kannustetaan kestävämpään elämäntapaan. Uusi Suomi on ilmastonsuojelun edelläkävijä, ei perässä hiihtäjä. Vaadimme kansainvälisesti kunnianhimoista ilmastonsuojelua. Haluamme vähentää fossiilista energiantuotantoa ja edistää energian säästöä. Vihreä talous tuo myös työtä Suomeen. Itämerestä puhuvat kaikki maatalouden tuet muutetaan sellaisiksi, että päästöjä on aidosti vähennettävä. Suomen elinolajeista joka kymmenes on uhanalainen. Kuutit, merikotkat ja muut uhanalaiset eläimet pelastetaan tiukentamalla suojelua. Turkistarhaus lopetetaan, koska se on eläimille julmaa. Tuotantoeläinten kohtelua valvotaan nykyistä tehokkaammin ja rääkkäjiltä otetaan eläimet pois. Uudessa Suomessa puhdas ruoka on vientivaltti ja ylpeyden aihe. Haluamme laadukkaita, aitoja raaka-aineita, lähellä tuotettua luomuruokaa ja kasvisruokaa kouluihin sekä päiväkoteihin. Uudessa Suomessa ihmisillä on aito mahdollisuus valita eettisemmin tuotettua puhdasta ruokaa.